Hei! Tervetuloa tänne Karkkilantiaan. Kakkosyö, 12 AM. Mä en tiedä miksi mä jatkan tätä. Tätä ei pyyvetty. No mä jatkan tätä nyt sen takia, koska pidin nyt sen viikon loman ystävällisesti. Olin Kanarien säärillä. Siellä loikoilin päivänvalossa ja poltin nenääni. Niin, nyt voitte kuunnella tästä tämän puhelun. Sillä aikaa minä avasin kameroita. You have one new message. Hello? See? I told you to do just fine. Anyway, I thought I'd mention. We have this little, list of, problems that we have observed with the animatronics over some time. It's nothing to be concerned about, but the animatronics do have a few minor glitches. We're of course trying to get them fixed, but you should know some of them so you don't get nervous if you hear anything. Let me see. The animatronics sometimes start to walk around on their own. Sometimes in the morning we find them in the strangest places. So you may see them walking around while you're here. Some of their sensors are a bit wonky. And in case the animatronics is experiencing violence towards a guest, the animatronic will try to seek out the cause and stop it. I have no idea how it decides to do that, but it doesn't seem to mind it with the children, though. It's weird. If there are children playing cops and robbers, you know, and one of them gets shot, you know, the animatronics don't really do anything out of the ordinary. Except after that day, the animatronics don't really seem to function properly around adults. Especially not around the staff. The animatronics seem to ignore you most of the time, you know, unless you come near them. And they just turn their heads and look at you. Like, as if you just told a bad joke. I don't know, it's kind of creepy. We kind of had an accident about a month ago. It seems to have, like, traumatized their systems or something like that. Anyway, we replaced the faulty animatronic with some brand new ones. Yeah, so he's stored way in the back until we can get someone to fix him. Anyway, if I were you, I'd keep the other ones at a distance, and use the doors if you have to. That would be it for now. Have a good night. Joo, minä kerronkin erittäin huono viitsi. Sen takia ne katsoo mua ja seuraa mua. Ei, ne tulee tappaa mut. No on vieläkin mukavia. Niin tämän takia ne tulee mua tappamaan, kun mä kerroin niin huonon vitsin. Kaikkihan nyt tietää sen. Ei kärpäset tule kertoa vitseä. Niin. Nyt mä keksin sille mun lyhentellekin joku järkevää. Vastaukseen osa niinku kärpäs Suomi, niin. Mutta olen tullut siis takaisin lomalta, niin tähtävästi olen nyt töitteni parissa täällä Karkkimaassa, mikä niin yövahtina. Kello on 2 AM. Tossa on joku. Kändy ei tykkää liikkua, mutta sinne liikkuu ja niin on tuo. Oliks ton nimi nyt Chester? En mä tiiä. Kändy on lähtenyt liikkeelle. Ei vitsi. Kändy. Ei toi. Tuo oli hieman riskaa, mutta ihan sama. Onks tossa joku istuja? Haluun jotain hienoa. Näin kaikki on hyvin. Kello on 3 AM. Joku aamu. Kai se niin menee. No
Niin tekee sitten silleen niinku silloin niinku. Vai eikö ne tykkää siitä, että mä painan niitten ne niistä? Vai onks se sitten tää Markiplier? Jee! So happy! Nyt mä toin ihan sairasti tikkareita nyt tonne omalle luokalleni. Ja sitten kumipallojakin 14 kappaletta. Ush. Hysh. Niitä päästellä ääni. Siellä on Chuchu. Chuchu. Ei ku. Mitä? Sester. Niin. Kai se on sestä. Mä haluaisin tonne. Mä oon tonnekin, niin eiks mä voisin niinku mennä sinne. Tuossa tossa hengarissa tapahtuu jotain. Se on hampurilainen. Ei. Mitä tein? Mitä hankki? Joku save-kortti. Ja voi ostaa padin. Siellä joku. Mistä siintyy? Siellä. No niin. Peli on voitettu. Wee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 e
No se... No tulee vaikka... Pingviini tulee. Niin tappaa mut sillä. Niin. Niin. Ei kannata duosta ennen kuin tipahtaa. Miksi? Tindia kändia. Ovikki. Leikitään tällä ikkunalla ovella. Niin ikkuna ei saanut hajota. Laitetaan tuolta niin ei se ainakaan hajota. Näkyy et siinä on ikkuna. Pois! Ennen kuin kuolen. Onko pakko olla just teinä? Jää tei! Hei, muistit nää ulkoakin. Mulla on muisti. Ai niin, feedi. Tää on ihan pelottava loading feed. Nyt kaatelle. Error. Mä haluaisin niinku nähdä jotakin. Ainakin ääntä kuuluu. Niin. Insinööri kävi paikalla. Se on kolmas yö, jos te haluatte. Mä varmaan kyllä. Mä en ehkä uskoa kolmasta yötä, kun se lasi voi hajota, sitten kaikki menee pieleen. Kun se lasi hajoaa, sitten mä joudun saa hirveet korvaukset, sitten kun tulee vankilaan, kun ei ole rahaa. Ihan pelottaa. Kiitos, kun katsotte. Tulin lomalta, teen muitakin videoita. Toivottavasti nautitte ja tykkäsitte ja kaikkea muuta mahdollista. Tämä on Five Nights at Candy. On ilmanen peli ja niin edespäin. Pyytäkää peliä, jos haluatte jotain tiettyä peliä. Saatan ehkä pelatakin sitä. Mutta se olisi moi moi!